Tämän viikonlopun aikana on ollut siis mahdollisuus vielä kokeilla oman smashin nopeutta. Ja nyt tuo aika on, lyöntiaika on täyttynyt ja nopein tulos on 287 kilometriä tunnissa. Sen ovat täräyttäneet Eetu Heino ja Arto Lahtinen. Mutta koska vain yksi maila on palkintona, se suoritettiin arvonta ja voittajaksi selviytyi Arto Lahtinen.
Yes!